rakkauden talven taikaa. Bändit ja muut kultaisen taikaa. On takki, takka, sydän tuo, tuo rakkautta kodin lämpöön. On jo tähdet tuikkii ystävän taikaa. On rakkaus on perhosen taikaa. On ystävyys kuin kukka rakkauden, on sävel rakkauden. Mistä tuulet saa rakkauden ystävän? On lemmin leikki tuo, on lasten sydän tuo. Rakkaudessa perhosen liekin käy sydämen kautta. Ystävyys tunnetaan rakkaudesta, hellyydestä, turvallisuustunteesta. Pidä itsestäsi hyvää huolta ystävistä. Kultaisen toverin liekin. Rakkauden taika on ystävän mielitaika. Laami.